Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä on makutestissä mummon pitko City Marketti ja maksoi noin 4 euroa. Ja maistetaanpas tätä. Pehmeystaso oli hyvä. Ja usinoilla ja niin edespäin. Ja otetaan tästä makutestiä, tästä vähän kahvia. Pörmäristä. Tätä voisi aina pullaa itsekin tehdä, mutta me joka kerta viitti tehdä. Kiva joskus ostaa ja syödä muidenkin tekemää pullaa. Eli tämmöistä pullanmaistelua nyt. Pehmeys on hyvä. Sokeri maistuu. Rusinoissa se on vähän sisälläkin, tuossa ei tule aika ensimmäisenä. Joo, tää hinta oli 4,20. Toinen. Tää on hyvä. Eli jos ei itse viitti tehdä pullaa ja vieraat tulee, jotka tykkää rusinapullasta, niin tää mummon pitko sittarista kannattaa käydä hakemassa. Katso vaan, että se on tälleen sit tuoretta, eli joustavaa niin sanotusti. Oikeinkin hyvä, taitaapa mennä 3 siimaa samalla istumalla. Tällä annetaan 5/5.